Me tehdään vesilaitoksia. Jätevesilaitoksia, puhdasvesilaitoksia ja kattilavesilaitoksia. Heikonet sai alkunsa 2002 tämmöisellä MPO-kaupalla tuolta Skanskasta. Siitä se lähti. Me oltiin niin kuin tämän rakennusliikkeen tällainen suunnitteluosasto ja sitten Skanska päätti luopua tästä ydinliiketoiminnasta, että ympäristötekniikka on siellä ydinliiketoimintaansa ja ilmoittivat sitten, että he siitä luopuu. Ja mä sitten kysyin, että olisiko tämä myytävänä. Ja niin meitä kolme miestä osti tämän. Meillä on ollut kaksi merkittävää niin kuin mun mielestä valtiovallan taholta tullutta niin kuin kädenojennusta tai hartia, mihinkä on voinut tukeutua. Toinen on ollut tämä Suomen korkotukihankkeet niin kuin tuolla viennin puolella, lähinnä Vietnamiin. Se on selkeää jatkumaa meidän kehitysyhteistyöstä. Ja toinen on ollut sitten näiden vakuuksien antaminen, joka varsinkin näissä vientihankkeissa on ollut aika iso asia. Et jos täällä ajatellaan urakkaa vielä Suomessa, se on yleisten sopimusehtoja, niin sulla on 10% vakuutta läpi sen projekti. Niin kyllä se on tuolla vientihommissa, niin se on 20%. Ja jos sulla on 10 miljoonaa homma ja sitten 20%, niin sulla on koko ajan kiinni aika iso määrä rahaa. Ja tässä on nyt sitten ollut Finnveran tuki kyllä ihan tervetullutta ja ollaan oltu kyllä tyytyväisiä ja nytkin meillä on heidän kanssa tämmöinen raamisopimus, jota itse asiassa kuukausi takaperin sitten taas jatkettiin. Jollain lailla mä niin haluaisin, että Tekonetista kasvaisi sellainen yritys, joka olisi vähän niin kuin edelläkävijä tai en sanoisi esikuva, mutta tämmöinen niin kuin, kuitenkin siellä niin keihäkärkänä tekemässä näitä vientihommia. Tulevaisuus näyttää hyvältä meidän kohdalla, että mä oon ihan vakuuttunut siitä, että me jatketaan tätä kasvua. Meidän painopiste tulee enenevässä määrin ole siellä Viennissä, mutta me ei saada kuitenkaan unohtaa tätä kotimaata. Täällä se on sitten kaikki uusi koeajettava, niin kuin hankittava ne kokemukset, ennen kuin sä sitä uskallat sitten ihan täyspainoisesti lähteä viemään. Tähän suuntaan mä uskon, että se kehitys menee. Ja mun mielestä meillä on erittäin hyvät valmiudet siinä kisassa pärjätä. Kyllä vielä tähän 2014 niin itselle on asetettu semmoinen tavoite, että meidän niin kuin liikemaan on kasvattaminen 35 miljoonaa ja ihmisiä semmoinen 60. On tässä pari vuotta aikaa.